Hei kaikki ja tervetuloa uuteen Eranovan kanssa kaupallisessa yhteistyössä toteutettuun videoon. Tällä kertaa me perehdymme kuuhun ja sen maagiseen voimaan. Kerron teille tässä videossa noitakirjaa varten keräämäni yleistietoa kuusta. Annan vinkkejä siihen, miten Eranovan kuuaiheisilla tuotteilla pystyy aloittamaan syvemmän työskentelyn tämän taianomaisen taivaankappaleen kanssa. Ja kerron, miten itse harjoitan magiaa eri kuun vaiheiden avulla, sen lisäksi, että opetan sinut valmistamaan parantavaa kuuvettä. Muistathan, että saat yhteistyökumppaniltani Eranovalta etukoodilla KETTU10 10% alennuksen kaikista ostoksistasi tammikuun viimeiseen päivään saakka. Videon kuvauslaatikossa on tarkemmat ohjeet alennuksen hyödyntämiseen. Kuu ja sen muuttuva luonne on herättänyt paljon tunteita läpi ihmiskunnan historian. Kuuta on tervehditty kuninkaana. Siltä on pyydetty terveyttä sekä kauneutta, ja siihen on aina liitetty erilaisia myyttejä. Kuun pinnassa on myös nähty erilaisia hahmoja. Lumoavan naisen kasvot ovat yksi tyypillisin näkymä meidän yötaivaallamme. Kuu on myös inspiroinut lukemattomia taiteilijoita ja kirjailijoita, jotka ovat tarinoineet kuun kontrolloivan eläimiä tai muuttavan esimerkiksi ihmisen suden kaltaiseksi pedoksi, johon tepsii vain hopea, joka itsessään on kuuhun liitetty metalli. Kuu hulluudessa tosin tuntuu olevan jotakin perää, koska moni kärsii erityisesti selittämättömistä uniongelmista, varsinkin täyden kuun aikaan. On otettava huomioon, miten kuu vaikuttaa vesistöihin ja niiden liikkeisiin, myös ihmiskehon sisällä. Koostumme kuitenkin vähintään 60% vedestä, joten teoriassa ei olisi mikään ihme, että kehomme nesteet reagoivat jollakin tavalla kuun voimaan. Kuu on kuvastanut eri kulttuureissa ja uskonnoissa yleensä aina äidillistä sekä muuttuvaa energiaa. Tähän asetelmaan liittynee vahvasti myös kuun kierron ja kuukautiskierron näennäinen yhteys sekä naiseuden eri kehitysvaiheet nuoresta tytöstä äidiksi ja niin ikään viisaaksi vanhaksi naiseksi. Kuu on vaikuttanut myös astrologiaan, jossa se niin ikään yhdistetään salaperäisten feminiinisten voimien ja magiaa nostattavien tunteiden, mutta myös kasvuvoimia ja hedelmällisyyttä lisääväksi lähteeksi. Myös ihmispsyyken alitajuinen ja vaistonvarainen pimeämpi puoli, kuten voimakkaat tunteet sekä kyky luoda tai tuhota, liitetään kuuhun. Mahdollisesti näistä syistä eri kulttuurien varhaishistoriassa kuun jumalattaret, kuten Selene, Hekate tai Artemis, olivat selvästi yleisempiä. Astrologian ja tähtitieteen kautta kuu on vaikuttanut myös erilaisten tieteellisten keksintöjen, kuten maapallon pyöreyden keksimiseen, sen lisäksi, että se on ollut ihmiskunnan ensimmäinen kalenteri. Vanhimpien kuukalenterien arvellaan olevan jopa 32 000 vuotta vanhoja, ja vielä nykyäänkin viidennes koko maailman väestöstä käyttää ajanlaskuunsa kuuta. Taivaan kappaleilla ja niiden eri vaiheilla on aina ollut oma paikkansa myös noitien ja tietäjien elämässä sekä magian käytössä. Jokaisella eri kuun vaiheella on oma voimansa, joita hyödyntämällä pystyy tehostamaan omaa voimaansa sekä loitsujansa. On kuitenkin korostettava, että kukaan noita ei ole kuusta riippuvainen, ja jokainen työskentelee yksilöllisesti kuun voimien kanssa. Kannattaa siis seurata aina ensisijaisesti omaa energiaansa ja intuitiotaan. Sain Eranovalta vanhan ajan kuukalenterin vuodelle 2021. Kalenterista ilmenee selkeästi jokainen kuun vaihe sekä se,
mikä astrologinen merkki vaikuttaa silläkin hetkellä. Mutta jos olet todella innostunut ja sitoutunut kuun kanssa työskentelyyn, kannattaa ehdottomasti tutustua Jasmin Polandin luomaan Moonologi-päiväkirjaan. Päiväkirjan kautta niin ikään näet jokaisen kuun vaiheen ja niiden astrologiset merkit. Ja päiväkirjaa voi hyödyntää aivan hyvin omana henkilökohtaisena kalenterina. Sen lisäksi päiväkirja antaa kuitenkin selkeitä ohjeita päivä, viikko tai kuukausi kohtaiseen itsetutkiskeluun, unelmien pohtimiseen sekä tavoitteiden asettamiseen. Päiväkirja tarjoaa myös kattavasti tietoa kuukausikohtaisesti kuun vaikutuksesta ja astrologisista merkeistä. Jos siis haluat ottaa jokaisesta päivästä kaiken irti tänä vuonna, hanki itsellesi pikimmiten Moonology-päiväkirja. Päiväkirjan tueksi sopii oikein hyvin Moonology-orakelikortit. Korteissa on kuvattu selkeästi kuun eri vaiheita sekä astrologisia merkkejä. Orakelikortteja voi käyttää perinteisesti itse tutkiskeluun tai tulevaisuuden pohtimiseen. Sen lisäksi, että opit joka kerta entistä enemmän ja tarkemmin tietoa kuusta ja sen eri vaiheista. Käyn seuraavaksi lyhyesti läpi kuun eri vaiheita ja kerron, miten itse hyödynnän magiaa näiden kuun vaiheiden aikaan. Uusi kuu viittaa nimensä mukaan uuteen alkuun, joten kuun ollessa tässä vaiheessa on hyvä aika pysähtyä ja tarkastella itseään sekä elämäänsä. Kuun ollessa tummimmillaan on myös hyvät mahdollisuudet varjotyöskennellä tai ennustaa tulevaa. Peilimagia, tarot tai orakelikortit, astraalimatkustus syvän meditoinnin kautta, ennet tai lucid unet ja keskittyminen obsidiaani tai kristallipalloon voi antaa sinulle selvänäköisesti näkyjä itsestäsi tai tulevasta, sekä mahdollisesti vinkkejä rakkauteen, uralle ja unelmiisi sekä niiden saavuttamiseen. Kuun ollessa kasvavan sirpin mallissa on puolestaan hyvä aika aloittaa uuden luominen sekä tulevien päivien ja viikkojen suunnittelu. Kirjoita ajatuksiasi paperille, tee mind map tai leikkaa eri kuvista itsellesi aarrekartta. Voit myös visualisoida tavoitteitasi esimerkiksi meditaation avulla. Kaikki projektit sekä tavoitteet, jotka laitetaan kasvavan kuun aikana alulle, saavat ylimääräisen sekä positiivisen energian kasvavasta kuusta, ja tavoitteesi sekä unelmasi menestyvät todennäköisemmin. Kohtaat aloittamasi matkan ensimmäiset haasteet todennäköisesti ensimmäisen neljänneksen aikoihin, ja itse varmuuttasi koetellaan. Epäilys, epävarmuus ja epäonnistumisen pelko saattavat nostaa päätään, kun kohtaat kasvukipuja sekä mahdollisia vastoinkäymisiä jossakin muodossa. Tämäkin on kuitenkin tärkeää, koska haasteiden kautta me ymmärrämme paremmin, mitä me todella haluamme ja minkä puolesta me olemme valmiita taistelemaan. Kun kuu kasvaa kuperaksi, saatat tuntea nykäyksenomaisesti, miten matkasi jatkuu ja energiasi lähtee jälleen virtaamaan. Kasvu jatkuu tasaisesti ja toiveesi versovat kasvavan kuun viimeisessä vaiheessa. Tällöin onkin sopiva vaihe keskittyä yksityiskohtiin sekä eri asioiden ja projektien hiomiseen tai muokkaamiseen. Sisäistä haluamasi siis kristallin kirkkaaksi sekä mahdollisimman selkeäksi. Kaikesta tulee täyden kuun aikana suurempaa ja voimakkaampaa. Erityisesti mielialat ja tunteet saattavat heilahdella laidasta laitaan tai virrata ylitse vuotavasti. Eikä moni tiedä, miten päin olisi, kun kuuhulluus valtaa kehon sekä mielenpauloihinsa. Myös erilaiset psyykkiset kyvyt vahvistuvat ja aistit terävöityvät selittämättömästi,
sen lisäksi, että alitajunta vapauttaa tietojaan sekä kokemuksiaan normaalia herkemmin. Kannattaa siis varautua poikkeuksellisen outoihin uniin, koska täyden kuun valossa mikään varjo ei jää huomaamatta. Täyden kuun aikana kannattaakin keskittyä erityisen paljon itsetutkiskeluun, vastaanottamiseen, latautumiseen sekä voimaantumiseen. Meditointi kuun valossa tai kuutamo uinti vahvistaa erityisen voimakkaasti kehoa sekä mieltä. Kannattaa asettaa myös eri työvälineet, kuten kristallit, tarot ja orakkelikortit, peilit, loitsuöljyt ja pullot, kasvit ynnä muut sellaiset kuun valon latautumaan. Puhumattakaan siitä, miten maagista on kerätä kasveja ja rohdoksia täyden kuun valossa. Täyden kuun aikaan kannattaa ehdottomasti eheyttää itseään sisäisesti täysikuussa latautuneen kuuveden avulla. Kuuveden valmistus on hyvin helppoa. Aseta ennen meditoimista vettä astiaan tai lasiin ja jätä se suoraan kuun valoon. Varmistathan kuitenkin, että astia ja vesi ovat steriilejä, ja mikäli asetat ne ulos, kannattaa vesi suojata kannella. Päättäessäsi meditoinnin voit juoda kuun valossa latautuneen veden. Tai mikäli olet valmistanut kuuvetta enemmän, voit laittaa sen säilöön myöhempää käyttöä varten. Juodessasi kuuvetta saat symbolisesti parantavaa ja vahvistavaa kuun voimaa myös kehosi sisäpuolelle. Kuuvetta voi myös käyttää myöhemmin eri rituaaleihin, manifestointiin tai loitsuihin. Sitä voi myös hyödyntää kauneuden hoidossa, kuten kylpyvedessä. Sillä voi puhdistaa omia työvälineitä, ympäristöään, itseään sekä kastella huonekasveja. Täysikuun jälkeen kuu ei enää kasva, vaan se alkaa jälleen pimenemään. Tällöin myös magian suunta muuttuu. Kun kasvavan kuun aikana keskityttiin manifestoimaan sekä vetämään universaalia energiaa puoleensa, niin vähenevän kuun aikana keskitymme päästämään irti sekä poistamaan ei-haluttuja asioita elämästämme. Tämä toimii sekä fyysisellä että psyykkisellä tasolla. Vähenevän kuperan kuun aikana voi keskittyä fyysisen tason uudelleen järjestämiseen. Tällöin pyritään hyväksymään se, mitä matkan aikana on tähän mennessä tapahtunut. Vähenevän kuun vaiheen aikaan olemme myös voimakkaimmillamme sekä täynnä energiaa, joten sitä on syytä keskittyä purkamaan kohdistetusti. Säännöllinen liikunta kaikissa muodoissa ja aineenvaihduntaa nopeuttava ruokavalio sopii erityisen hyvin vähenevän kuperan kuun vaiheen yhteyteen. Kun kuu siirtyy viimeiseen neljännekseen, huomio siirretään fyysiseltä tasolta enemmän psyykkiselle tasolle ja itse tutkiskeluun. On siis aika päästä irti ja poistaa vanhoja tapoja tai negatiivisia käyttäytymismalleja sekä järjestäytyä uudelleen myös mielen tasolla. Säännöllinen meditointi, mietiskely ja hiljentyminen ovat matalan kynnyksen väyliä hyväksyvään läsnäoloon ja itsemyötätuntoon sekä mielen puhdistamiseen negatiivisuudesta. Kaikenlainen siivoukseen, puhdistukseen ja parantamiseen liittyvä magia tehostuu kuun viimeisen vaiheen eli vähenevän sirpin aikaan. Kuun viimeinen vaihe ennen uutta alkua voidaankin pyhittää ympäristön, esineiden, eri asioiden ja paikkojen puhdistamiselle sekä rauhoittamiselle. Tällöin se, mikä ei enää palvele sinua, kannattaa poistaa kodistasi. Mikäli kotisi nurkkiin on siis ajautunut huomaamatta kutsumaton henki tai energia, niin vähenevän sirpin aikaan kodin puhdistus sekä suojaus toimii normaalia voimakkaammin. Kiitos, että katsoit videon loppuun.
Muista peukuttaa, mikäli pidit tästä videosta, ja kommentoi rohkeasti ajatuksiasi. Eranovassa on juuri nyt paljon uutta. Vastuullisten ja kotimaisten, maagisten ja mystisten kuutuotteiden, kirjojen ja korttien lisäksi löydät osoitteesta eranova.fi muun muassa teetä ja suitsukkeita, uniikkikoruja, pieniä patsaita, kristalleja ja hyvällä sydämellä sekä intentioilla valittuja ja valmistettuja tuotteita. Muista poiketa myös muilla somesivuillamme ja nähdään seuraavassa videossa!